Konstantin Barulin katsoa, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali! Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran, katsokaa nyt, kiekko siihen ja sitten noin. Täytyy sanoa, että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja, yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Barulinin olkapään paikalta, se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste, 25-13 peliä käyty. 25-13 peliä käyty. Katsotaan kun kellot pysähtyvät. Sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0. 25-13. Se jää myöskin aikakirjoihin vielä kerran. MM-historian yksi upeimpia yksilösuorituksia. Ensikertalainen lataa sieltä koko 19-vuotisen vartensa voimalla, näyttää miksi hän on näissä kisoissa pelaamassa. Eiköhän tuo nyt selvinnyt vähän useammallekin jo. Leijonat 1-0 johtoon välierässä. Muistakaa, että voittaja menee loppuotteluun Ruotsia vastaan.